Hyvä Sinneres TVn katsojat, meillä on täällä tänään haastattelussa Goforen toimitusjohtaja Mikael Nylund. Tervetuloa Mikael haastatteluun. Kiitos Joni. Tota, voisitko taas tuttuun tapaan aloittaa kertomalla kuukahden pääkohdista? Joo, mielellään ja, ja, ja tota meidän raportointijaksohan on se, se ykköshalfi, mutta, mutta tietysti ollaan sen, sen ensimmäisen kartterin lukujat monelta osin jo, jo, raportoitu, mutta että kokonaisuutena kyllä voi sanoa, että siis kyllähän – Erittäin hyvät luvut kertoo siitä, että se mitä me ollaan lähdetty toteuttaa aika pitkälti viime kertainen meidän semmoinen strategiapäivitys syntyi sen jälkeen, kun oli tullut koronakriisi, iskenyt vähän semmoinen shokki ja katsottu siitä sitten, että miten tästä tullaan ulos, niin niitä me ollaan toteutettu ja siinä on ollut hyvä idea selvästikin, että luvuthan on mainioita, eli sieltä löytyy tietysti se kasvu ja siinä nyt tietysti ihan eniten iloa herättää se, se niin orgaaninen puoli, että pystytään päivittäisissä toiminnoissa meneen koko ajan eteenpäin ja, ja sehän kumuloituu ja tavallaan niin ruokkii itse, itse itseensä. Eli, eli tota, ykkös halfilta 25 pinnaa orgaanista kasvua, q oli jo 27 pinnaa, että, et se on niin mennyt koko ajan, koko ajan, positiiviseen suuntaan. rekrypuoli ihan tosi niin ennätystahtia, meillä on, meillä on Hyvä se, se operatiivinen kyvykkyys siinä. Nyt me ollaan löydetty hyvää mallia ja, ja, ja niin kuin hyvä tekemisen ä, tapa siellä ja, ja, ja drivi. Ja, ja tietysti sitten sitä tukee tämä pitkään rakennettu, rakennettu niin työnantaja-kuva. Mutta ei se ole pelkästään sitä rekrytointia, että, että siellä on myöskin sitten tietysti se, että se luottamus meillä nyt on tuolla niin tosi hyvä omalla kiväellä ja, ja vaihtuvuutta on saatu alas. Ja siitä on niin erityisen, erityisen iloinen, että, että tota, saadaan sitä oikeaan suuntaan. Kannattavuus paranee, kertoo siitä, että ollaan rakennettu hyviä, kestäviä win-win-kumppanuksia meidän asiakkaiden kanssa ja, ja, ja tota, se hyödyttää meidän asiakkaita ja se hyödyttää meitä. Ää, ja, ja, tota, kyllä tämä niin kuin kaikki siitä kertoo, että kofore on elänyt hyvin siinä ajassa, siinä hetkessä ja siinä, siinä niin kuin mark sekä markkinatilanteessa, mutta myöskin sen niin kuin oman kasvunsa kanssa, Ett, että, että mehän ei olla niin kuin oikein hirveästi kohdattu semmoisia niin kuin suurempia epäjatkuvuuskohtia. Me on onnistuttu uudistuun, uudistuun koko ajan rakentaa organisaatio sen, sen näköiseksi, että se vastaa meidän omaan koko ja ajan tarpeeseen, vaikkapa nyt sitten prosessit ja, ja IT-järjestelmät, niin, niin tuota, kyllä me ollaan niitä koko ajan kehitetty ja, ja tuota, idealla, että rakennetaan sellaista, mitä, mitä GoForessa tarvitaan kahden vuoden päästä. Se on ollut hyvä, hyvä perusidea ja, kantanut tähän asti, niin ei tuossa semmoista niin kuin, kuin seinää joudutaan rakentamaan jotain kokonaan uudestaan. No, pakko tässä on analyytikkonakin kehua, että, että, mitä vuosia on tätä tasasta tekemistä, todella vahvaa organista kasvua, sektoriin parempaa kannattavuutta, mutta jos näiden takana niin kun lähtee katsomaan nyt mitä te kerroitte myöskin luvui, lukuja, joka on tietenkin niin mahdollistaa tän, niin, niin tämä vaihtuvuus oli 6 prosenttia ja sitten olette saanut vietyä, vietyä tätä palkkainflaatioa todella hyvin asiakashintoihin. Molemmat nämä asiat on ollut todella haastavia sektorilla, ei pelkästään nyt viimeisen vuoden aikana, mutta myöskin a, aikaisemmin, niin miten itse kuvailisit näitä kahta tai näitä parametreja, että mikä teistä, teistä on tehnyt, että te pysty näin hyvin matala vaihtuvuuteen ja viemään myöskin näitä, näitä tota, tätä inflaatiota asiakashintoihin sitten. Joo, nää, niin kuin tavallaan, niin kuin sanokin, niin nämä parametit tässä bisneksessä on kohtuullisen yksinkertaisia lopulta, mutta ne on niin kuin vaikeita asioita sinällä, että, että se, se, on ihan totta, ne ei tapahdu itsestään. Ää, ei sitten, ei, ei ole, niin Monilla muilla analyytikoilla ja, ja, ja tota, sijoittajilla on tämä usein kysymyksen, että mikä on tämä salaisuus Ja mikä on tämä Secret Sauce? Ja, ja niin edelleen, ei ei semmoista oikeastaan ole. Se on se ehkä se salaisuus, mitä nyt tässä voi, voi paljastaa. Pitää olla idea, mitä tehdään. Ja, ja mielestäni meillä on hyvä idea, mitä me tehdään, missä me halutaan öö, kasvaa ja, ja mi, mi, mitä me mennään eteenpäin. Kaista yleensä niin strategiaksi kutsutaan ja, ja mielestäni meillä on, on toimiva sellainen. Mutta ennen kaikkea pitää olla porukka, joka on innostunut siitä, haluaa viedä sitä eteenpäin, on motivoitunut ja, ja haluaa sitä tehdä. Ja mitä suurimmassa määrin koforella on sellainen. Et kyllä, ei oikein ole semmoista kikkaa, mitä tässä nyt voisin sulle paljastaa tästä asiasta. Goffre on tunnetusti todella vahva julkisella sektorilla. Kohta on vaalit, vaalit tulossa. Minkälaisia vaikutuksia te luulette, että tällä on ja onko vaalituloksella mitään väliä sitten tämän osalta? Joo, vaalit tulee keväällä 23 muodostetaan uutta hallitusta. Jokaisella hallituksella, niin kuin ymmärretään, on niin kuin vähän oma ohjelmansa, oma ajatuksensa siitä, mitä tehdään. Ja se heijastuu sitten investointeihin, se heijastuu siihen, mitä, mitä niin kuin käynnistellään, mitä ehkä lopetetaan, jos sellaistakin on, on, on niin kuin tulossa. Ja, ja, ja to, kyllä tällä on niin kuin merkitystä. Ja, ja, ihan käytännössä me on nähty se, että vaalien ympärillä molemmin puolin, niin, niin tota, äh, kilpailutusten määrä vähän vähenee ja, ja, ja niin kuin hiljenee siinä se, se, se markkina erityisesti sitä vasten me ollaan nyt tosi iloisia siitä, että taas niin kuin toi alkuvuosi oli, niin meillä on ihan tosi kova kiire myyntitiimillä. Kiitos vaan myyntitiimille ja kaikille, jotka on tukenut, niin, niin tota, ihan järjettömästi töitä ja hyviä onnistumisia sen, sen, sen tota, päälle siihen, niin sehän rakentaa niin kun sitä pohjaa, että et, niin varaudutaan siihen vähän että tulee niinku hiljaisempiakin aikoja, niin kuin siinä tulee, ja, ja ei se ole, ei se ole niin meille enää näillä, näillä tota, kokemuksilla tuosta julkisesta sektorista mikään, Uusi asia, me tiedetään se. Onko vaalituloksella väliä? Kyllä, sillä, mä sanoisin, että se on enemmän niin kuin sävyjä tai tämmöisiä niin vähän niin säätö. on sillä merkitystä. Ja kyllä, me tiedetään, että eri, eri niin kuin poliittiset arvovalinnat johtaa vähän erilaisiin tuloksiin. Mutta ei, se, ei, ei me niin kuin ajatella niin, että vaalitulos vaikuttaisi siihen, että onko olemassa sellaista valtavaa ilmiöä maailmassa kun digitalisaatio vai eikö ole. Kyllä se on, ja, ja, ja se on. Tällaiselle maalle, kun me ollaan pieni maa, ikääntyvä väestö, hyvinvointivaltion palveluita halutaan ylläpitää, niin ei ole kuin yksi tie mennä. Ja se on, se on että jatkaa näitä digitalisaatioinvestointeja ja, ja saada niistä tuloksia ulos. Ette ohjeista kuluvaa vuotta. Me ollaan puhuttu tästä jo muutaman kerran videolla ja, ne, jotka on seurannut Goffereja ja lukenut raportteja, tietää, tietää hyvin, että, että, että kuitenkin annatte markkinoille todella paljon informaatiota näiden kuukausikatsauksien myötä, mutta kuitenkin ehkä niin kuin ja sitten myöskin huomioidaan tämä niin kuin teidän kommentit nyt, että, että myynti on ollut hyvää kesällä, mikä tietenkin ehkä antaa niin vähän luottoa. Mutta millä fiiliksillä itse lähdette nyt tähän loppuvuoteen ja ehkä huomioida vielä se, että viime vuonnahan just tämä toinen vuosipuolisko oli myös ensimmäistä vahvempi? No joo, vuodet on erilaisia ja, ja että et siihen nyt pelkästään voi nojata, mutta hyvillä fiiliksillähän me lähdetään ja, ja siis tota, raportista varmaan välittyy semmoinen tietynlainen niin kuin kahtia jakautuneisuus ja tietty niin kuin semmoinen, että et, et, et ei meillä ole, ei, ei ne, ne käytännön signaalit, mitä me tuolta markkinasta saadaan ja mitä meidän asiakkaat meille kertoo, ei ne kerro siitä, että hei, nyt on budjetit loppu tai nyt lykätään näitä ja näitä. Ei, ei ole sellaista, mutta samaan aikaan, niin, niin tota, niitä samoja lehtiä me luetaan ja, ja mediaa seurataan. ja, ja, ja että, että Kyllähän tällä makrotasolla tietysti niin kuin epävarmuuksia on ja, ja siihen on syytä niin kuin varautua. Mutta tämä on se ehkä niin jakautuneisuus, mikä näkyy tuossa myöskin meidän H1-raportissa. Se, että me ei ohjeisteta, ei liity tähän, eikä se liittynyt siihen sotaan, joka syttyy just silloin, kun me ilmoitettiin, että me ei ohjeisteta, eli me ei taklata sillä epävarmuutta. Me halutaan panostaa kasvuyhtiönä siihen, että markkinoilla on koko ajan mahdollisimman hyvä, hyvä näkemys siitä, mitä me ollaan saavutettu ja siihen liittyy tietysti mitä suurimmassa määrin se meidän kuukausi raportointia ja sitten koitetaan tuoda näihin meidän kvartaalia ja varsinkin sitten puolivuotisraporttiin niin vähän laajempaa kuvaa siitä, että miten me nähdään maailman makaava, joka on vähän vaikeaa tässä maailmantilanteessa, mutta tässä nyt ehkä siihen vielä vähän täydennystä. Kuten tuossa tuloslivessä aikaisemmin totesin teidän strategiaan liittyen, niin te, tehän olette jo kauan teet on tunnettu että koko ajan työstätte strategiaa ja olette koko ajan halutte olla niin kuin tuntumalla että mitä markkinassa tapahtuu ja reagoida siihen. Nyt sanotte raportissa päivittävänne strategianne loppuvuoden aikana, niin voitko avata onko siellä mitään niin kuin tämmöisiä niin kuin pääteemoja mihin te erityisesti niin kuin, mitä te tarkastelette? No, sä ihan oikeassa. on tässä, niin kuin miten me tähän strategia-ajatteluun, niin miltä kulmalta me tullaan siihen. Ja, ja tota, me ei missään tapauksessa haluta niin kuin ajatella niin, että strategia on kolmivuotissuunnitelma, jota sitten toteutetaan, oli, oli maailma minkä näköinen paikka tahansa. Et kyllä me halutaan olla herkemmin siinä niin kuin iholla, että mitä tapahtuu. ja Kolmessa vuodessa ehtii yleensä tapahtua tosi paljon. Ja siksi me tehdäänkin, meidän sykli on enemmän kuin kaksivuotinen. Me katsotaan kahden vuoden välein vähän tarkemmin sitä, että miltä näyttää GoForen toimintaympäristö 5-10 vuoden päässä, vuoden päässä ehkä, ja, ja että miltä se GoFore siinä toimintaympäristössä pitää näyttää. Ja Sieltä me johdetaan sitten sitä meidän, meidän tota, toimintasuunnitelmaa. Eli yritetään tämmöistä niin elävää, niin kuin niistä strategiaa tehdä. Ja, ja Sitä me ollaan tässä nyt tekemässä. Tavoite on, että tätä vuoden puolella sitten päästään kertomaan niistä sisällöistä, mitä siihen liittyy. Ö, sä haluaisit kuulla, mitä ne sisällöt on. Ö, voi olla, että ei päästä niin kuin ihan sillä lailla super suuresti yllättämään suokaa, että et, oho, aina ajattelee noin, että kyllähän kysymys on tosiaan siitä, että me päivitetään sitä olemassa olevaa, tuodaan sitä tähän päivään, tuodaan siihen varmaan vähän uusia elementtejä, mutta tota, ei, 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 ei tämä maailman nykyinenkään tilanne niin kuin valtavan radikaaleja muutoksia välttämättä siihen tarkoita. Ehkä jos tuossa kuitenkin hieman jatketaan ja mietitään sitä, niin tuo Saksan markkina, se on ollut teillä sellainen kasvumarkkina, mihin te olette halunnut. niin miltä se yritysjärjestelymarkkina tällä hetkellä näyttää teiltä? Ja vielä peilaten tähän, mitä ehkä tuossa tulosjulkistustilaisuudesta hieman sanoit, että tällä hetkellä Saksan makro näyttää hyvältä, mutta ehkä tämä tuleva ei ole yhtä vahvan oloinen. No me ajatellaan sitä makrosta, siis, että ei se sinällään meidän, meidän tota, suunnitelmiin niin kuin, siihen isoon kuvaan vaikuta. Et me ollaan tekemässä asioita kuitenkin pidemmällä aikavälillä ja niin syklin yli, yli olevia ratkaisuja, niin me, me, me tota, edetään kyllä siinä. Se Saksan yrityskauppamarkkina näyttää meille ainakin tällä hetkellä oleellisesti kirkkaammalta ja selkeämmältä kuin mitä se näytti vuosista. Eli me on tehty töitä sen kanssa, että me opitaan ja ymmärretään sitä. Me on pikkusen ehkä pystytty tekemään omaa nimeämme siellä, siellä niin kuin tunnetuksi piireissä. Tämä on sitä työtä, mitä siellä on tehty taustalla, että on opittu tuntemaan markkinaa, minkä tyyppisiä pelureita siellä on, opittu tuntemaan tiettyjä pelureita vähän tarkemmin ja käyty paljon mielenkiintoisia keskusteluita. Me ollaan paljon pidemmällä tuolla tiellä kuin mitä me ollaan oltu puoli vuotta sitten, vuosi sitten. Onko tämä kirkkaus just yksi niitä syitä, jos mietitään niin kuin taaksepäin, että kun te pari vuotta sitten sanoitte, että haluatte Saksan markkinaa ja me ei ole nähty teiltä mitään niin kuin epäorganisia tai vahvempia organisia liikkeitä myöskään, niin onko tämä kirkkaus just se, mikä ei ollut niin kuin selvää teille ja nyt teillä alkaa olemaan se vai onko tässä jotain muuta, mikä on tavallaan hidastanut teidän etenemistä tällä markkinalla? Tuo on yksi asia. Korona on ollut toinen asia. Se, se, se oli meille ja... ja koko Saksan markkinoille isompi shokki kuin mitä sitten Suomessa on nähty, niin kyllä se on myös siihen vaikuttanut, mutta että kyllä tämä markkinan opettelu, markkinan ymmärtäminen, kyllä se on, se on niin kuin se, niitä isoimpia asioita ja se on tietysti väline siihen, että me ollaan tekemässä, me suunnitellaan tekevämme liikkeitä, jotka on, on aika isoja meidän kaltaiselle yritykselle ja että, että kun tehdään se on eri asia kuin ostaa suomalainen yritys. Ja Me halutaan olla mahdollisimman valmiita, se on mahdollisimman kypsiä siihen ja ottaa se vastaan, jotta se tietysti niin kuin sitten vaikuttaisi siihen, siihen tota riskiin, jota se aina on jonkun tasoinen niin tota suotuisasti. Vielä ehkä tuosta vielä viimeinen jatkokysymys. niin Millaisia yritysostokohteita niin kuin te niin haluaisitte mieluiten sieltä? No kyllähän me on haettu sitä, sitä niin kuin saksalaisten yhtiöiden joukkoa siellä, jolla olisi samanlaista ajattelua taustalla, sitä samanlaista kulttuuria, mitä, mitä niin yhdistetään tähän suomalaisten ketterien digikonsulttien porukkaan. Ja, ja tota, siinä on ollut vähän ettimistä, että, että löydetään se, se, se tota tasku sieltä, mutta että kyllä niitä siellä on ja, ja, ja tämä on ehkä se kaikkein keskeisin, että, että tunnistetaan niin kuin se, että, että me halutaan vaalia niitä juttuja, mitkä mikä, tota, GoForest on tehnyt menestyksekkää, me vähän joudutaan niitä tietysti niin kuin katsoa uudesta perspektiivistä, kun mennään uudelle markkinalle. Että, että niin kuin, kyllä se siellä, siellä niin se, se sweet spot löytyy. Kiitos Mikael äh, kommenteista ja, ja onnittelut vielä hyvästä hoikkaista. Kiitos Joni.